Ja tota, se on jotain ihan mukana oli. Kiitoksia rakkaani. Aplodit ihanalle. Niin kauan kun mun ääntä riittää, mun piti juontaa tää keikka, mutta ääni lähti tossa yhdessä vaiheessa. Miksi mä tulin kipeänä keikalle? Koska mua tarvittiin ja tää on suurin yleisö, mikä ikinä meillä on ollut. Mä jännittää tosi paljon. Varmaan teitä myös olisi tolavan edessä. Meillä on Johanan kanssa sen verran yhteistä, että Johanakin on joskus ollut iltatyttönä. Yhden illan tyhjennä. Yhteistä kuin minulla. Mutta mun ääni lähtee nyt. Me tullaan, sulta lähtee ääni. Kiitoksia. Me tullaan nytten valtaamaan lava hetkeksi aikaa. Johanna on tällä hetkellä vaihtamassa vaatteita. Nyt otetaan lavalle.